kanittaa, se ei lähde mukaan. Simo! Ai, se pysyy vaakatasossa toikin. Nyt Teemu, Jampe, Toni ja Tero. Pois tieltä puolimatkan ryhmä. Tiedä, kun keksitään reitti. Tero asiat. Seuraavaksi pitäisi sitten ottaa kuvaa polulta. Mettikö sieltä vanhan kodin nurkalta? Mennään. Mettä. Reitti kulkee tässä kaupungin lähellä. Sisältää kaikenlaista maastoa. Varaudu kaikkeen. Löytyy sileitä neulaspolkua. Löytyy juurakkoa, ehkä suota, ylämäkeä ja alamäkiä. Paljon risteyksiä. Kumpaanko suuntaan tästä mennään? Mennään tonne.